Eli moi. Niin. Mä en tiedä pitäisikö mun ruveta kuvaa mun koiran kanssa niin sellaista YouTube-videoa. Joo, YouTube-video. Jossain niinku jotain YouTube-videoita. Niin sen kanssa. Tai kun mennään tällä mettäislenkellä. Mut sitten niin pitäisikö mun ruveta? Niin tässä on toi kaatunut puu. Ja niin ja mulla ei oo paljon tilaajia. Mä en tiedä mistä se johtuu, kun jos tulis 2 tilaajaa, mä laittaisin kiviaveihin jonkun. Tekisin Craftopiaan kiviavein. Sitten mä laittaisin vaikka jotain. Se pitää 4 jonkun parin Hugelogin arvosta kamaa. Ja sitten jos tulis ne, niin se olisi hyvä. Mutta totta kai mä tarvitsin niin tosi paljon tilaajia. Ja sitten kun vaikka sovitaan, että 300 tilaajaa täynnä, niin mä teen jonkun tilaajan spessun. Ja mä en tiedä mikä spessu se tulee olemaan, mutta eikö se sitten näe sit. Ja tuonne mun on sitten tarkoitus, kun tulee sellainen 5 tilaajan tonne sellainen maja. Sellainen puita tuonne. Puita noihin reunoille. Sitten siellä voisi vaikka nukkua, mutta se ei kuitenkaan nuku. Mutta siellä on niinku, tiedäkö, maja ja niin, no koittakaa nyt kattoo mun videoita, jos löytyy. Ja lähettäkää sitten niitä juttuja tai niitä, tiedätkö niitä, tai niinku YouTube-profiilikuvaa. Niin kuinka voi vaihtaa YouTube-profiilikuvan niinku puhelimella. Niin sitten kiitos. Noniin, moi moi!